vaikeammalle radalleen. Ajaa osuma, mutta todella rautainen kaata. Näytti jo hetken, että menee vajaaksi, mutta otti pallo kiinni. Nyt ei enää tarvitse pitää kuin radalla. Oli ehkä Joonaksen paras heitto tähän sarjaan ja pelimiehen tavoin tuohon juuri siihen paikkaan, kun se tarvittiin. Ei vaan kysyä niin sanottu. Pysy rajarikkoviivan takana ja pidä pallo radalla. Voi jo siirtyä harjoittelun ratapallin finaalia odottamaan. Seitsemän keilaa ja tämä riittää. Tästä tulee kaksi pois, tulee sarjaksi 207. Petrin 200 yhtä vastaan. Joo, kasassa on jo 205, joten viimeinen heitto on pelkkä muodollisuus. Jos katsomme tuota alkukilpailun jälkeen jatkoon päässeiden listaa, niin löytyykö sieltä mitään mielenkiintoista? Itse asiassa täällä oli lähestulkoon Suomen koko parhaimmista oli paikalla. Ehkä Osku Palermaita lukuun ottamatta, joka on Luxemburgissa pelaamassa Euroopan tuurin kilpailua. Että kyllä tänne todella hyviä pelaajia finaaliin itsensä selvitti. Ja niin, sitten on toinen semifinaali pari, josta tässä Pasi Uotila. Hän aloittaa Kimmo Lehtosta vastaan, ja siis Pasi Uotilan ensimmäinen ruutu. On mielenkiintoista nähdä, miten hän selvittää tämän vasemman radan metkut. Että tämä tuottaa aika paljon vaikeuksia. Näyttäisi, että Pasi pelaa selvästi keskemmältä jo heti valmiiksi, ja ensimmäinen heitto ainakin näytti todella hyvältä. Hän ei käyttänyt palloa yhtään niin reunassa kuin Petri käytti, ja ensimmäinen ainakin aina täydellinen kaato. Taas Kimmo aloittaa tällä, mikä selvästi oli Joonakselle, tuotti enemmän ongelmia tämä oikea rata. Sama tilanne kuin Petrille kävi tällä puolella. Ykkönen tuli hakemaan seiskan pois ja selvisi yhdellä keilalla. Todella hyvä heitto alkuun. No, erinomainen suoritus oli. Kimmo on kyllä nyt tällä hetkellä aivan oivassa keinovireessä. Ja tuo kolmastistunnuksen voitto vain jotenkin toi tuollaista letkeyttä tuohon pelaamiseen. Kyllähän iso turnaus voitto aina parantaa mielialaa ja parantaa huomattavasti itseluottamusta. Ja siitähän tämä huipulla kuitenkin pitkälti on kyse. Kuka uskoo omaa tekemiseen, se luottaa siihen. Kimmohan voitti alkukilpailun karsinnan täällä tässä kisassa. Se ruutuun todella hyvä heitto. Tällä kertaa keilatkin olivat asiasta samaa mieltä. Näin siinäkin on Buddy English ja siinä onko hän juoksi kaadon tuossa pois ja Pasi lähtee nyt hakemaan tuplaa. Erittäin huolellinen keskittyminen, valmistautuminen pallo radalle. Pallo todella hyvä heitto. Aivan täydellisesti jälleen pallo keiloihin. Ja tästä näkyy, kun pallo vie 1-3-5-9. Muut keilat hoitaa loput ja täydellinen kaato. Ja Pasi ottaa heti 10 pisteen johdon kahden ruudun jälkeen. Pasi on mielestäni aika monipuolinen.
keilaa ja pystyy tekemään todella monennäköistä irroitusta ja pelaamaan monella eri tavalla. Kyllä hänen sanotaan, varastonsa erilaisiin heittoihin on kasvanut todella paljon kahden vuoden aikana. Hän pystyy nykyään myös heittämään todella hyvin suoraan, mitä aina tulee. Kun pelit alkavat juuri hoidetua radalla, niin se on vähän helppo parempi mennä suoraan. Pasi on kehittynyt tosi paljon siinä. Hän on ollut nyt joka turnauksessa, mitä on viime aikoina pelattu. Hän on siellä loppukahinoissa mukana, joko voittanut tai ollut lähellä kärkeä. Hän on aina varteenottava tekijä, kun jossain päin pelataan. Näin hän teki heti triplan alkuun ja syntyi välittömästi 20 pisteen johtoon. Kimmon on syytä saada peli käytyä aika nopeasti, ettei Pasi juokse karkuun. Siinä Kimmo vaan tuplan kaivoi jälleen. Keilat liikkuvat vähän paremmin tällä kertaa. Kyllä tosi hyvä liike oli patterissa. Kolme todella hyvää heittoa Kimmokin on heittänyt. Nyt on lähtenyt todella letkeitä heittoja. Tällä kaarolla hän tasoittaisi pelin, tosin Pasillakin on kaato alla neljä kolmannessa ruudussa. Hyvän näköinen nosto ja tosi hieno kaato. Peli tasan. Erinomaista keilailua tähän mennessä. Pasihan on tässä vielä, Kimmo tyylittelee. Todella tasapainoisesta. Tasapainoinen suoritus, täydellinen kaato. Pasihan on kuulua keilasukua. Hänen sekä isänsä että äitinsä ovat molemmat olleet maajoukkuekeilaajia ja vieläpä menestyneitä sellaisia. Jälleen hyvä repivä vajaa ja siirtyy taas 10 pisteen johtoon. Pasihan selvisi tähän välierään voittamalla puolivälierissä Mika Oksasen suoraan 2-0. Pelasi todella loistavasti 2-4-1, 2-5-8. Oksanen oli aika vastaantulija siinä matsissa. Kimmo joutuikin jo huomattavasti tiukimmalle omassa ottelussaan Jouko Kuossaria vastaan. Kuossarilla kävi itse asiassa todella huono tuuri viimeisessä ruudussa. Täydellisestä osumasta jäi seiska pystyyn, mikä olisi vienyt kolmanteen peliin. Oli Pasi tyytymätön heittoonsa hyvissä ajoin. Ja pallo jääkin vajaaksi ja pystyyn kyllä paikattava reikä, jonka muodostavat keilat 2, 4 ja 10 sitten tuolla radan oikeassa reunassa. Pasikin ottaa paikkopallon, tuollaisen suoraan menevän pallon ja heittää kovaa. Ja hienosti, hienosti paikkaa, pysyy pelissä mukana. Vähän näytti, että Pasin ensimmäinen heitto vähän karkasi kädestä ja sen takia ei tullut ihan täyttä pyörintää mukaan ja pallo ei lähtenyt ottaa riittävän aikaisin kiinni. Pasihan on varsin värikäs persoona ja tuo temperamenttinen ihminen ja hänhän on nyt tehnyt jälleen paluun näihin maajoukkueryhmäympyröihin. Kyllä, meidän uusi viesten maajoukkuevalmentaja Sami Konsteri valitsi hänet ryhmään takaisin. Katsotaan, näemmekö hänet Euroopan mestaruuskisoissa viinissä. Noin, Kimmo tekee neljännen kaaron ja ottaa itse asiassa 3 pisteen johdon puolessa välissä sarjaa. Ensimmäinen välieräpari vähän takerteli, mutta nyt mennään aika lujaa. Molemmilla on neljän jono, neljän kaaron pötkö ja Lehtosella vielä se tässä avoimena. Lisääkin saattaa tulla. Kun puhetta oli vähän kun pelataan, niin vähän alkaa tasottua tuo alusta ja vähän löytyy tilaa enemmän. Nyt Kimmolle on tärkeä heitto, hän pystyy menemään jo 13 pisteen johtoon kaadolla. Aika hyvän näköinen oli ja täydellinen kaato. Kyllä on aika murhaavaa työskentelyä. Ensimmäisessä jäi vain tuo 7 keila sitten. Sekin olisi hyvin voinut olla kaato. Pasihan selvitti sekä karsinnan että tämän jatkokarsinnan melko helposti.